Mä oon aina ollut aika temperamenttinen ja semmoinen ehkä vähän johtajaluonteinen. Että muistan aina sen, että mun piti huolehtia muista sisaruksista ja sitten myös kavereittenkin kanssa, niin mä olin aina sit se, joka keksi, että mitä leikitään ja mitä tehdään. Ja aika sellainen oman tien kulkija, että ehkä pikkasen erilainen kuin muut lapset. Ennen ala-asteikää niin se oli ehkä ihan ok, että on vähän erilainen luonteeltaan, mutta sitten kun mä menin ala-asteelle ja ikään kuin siihen kouluyhteisöön, niin se alkoi jollain tavalla vaikuttaa se erilaisuus. Ja sitten ehkä ulkoisestikin mä olin pikkasen erinäköinen kuin muut. Niin sitten niin nämä pojat meidän luokalla ja muilla luokilla, ne alkoi sitten ottaa musta vähän semmoista silmätikkua, että he alkoikin sitten kiusata mua. Aluksi se tuntui aika hurjalta, aika rajulta. Et se tuli aika odottamatta. Mä en ehkä olisi odottanut, että se tuntui semmoiselta vähän hylkäämiseltä. Et yhtäkkiä ne luokkakaverit ja ne lapset, joiden kanssa oli tottunut olemaan, niin ne ikään kuin kääntyi vähän vastaan ja alkoi sitten nimitellä mua. Ja esimerkiksi jos mä kävelin käytävällä, niin alkoi sitten huudella mun perään näitä erilaisia haukkumanimiä. Sen ala-asteiän sen 6 vuotta, niin sitä kesti sitä kiusaamista, mutta oikeastaan tilanne muuttui siinä vaiheessa, kun mä menin sit yläasteelle. Ja siellä oli sit paljon vanhempiakin oppilaita ja siellä mä jotenkin koin ehkä sen, että jos se kiusaaminen jatkuu, niin se voi muuttua jopa pelottavaksi. Ja koinkin ehkä, että ne niin kuin vanhemmat, etenkin pojat, 9-luokkalaiset, 10-luokkalaiset, niin koin ne jotenkin pelottavana. Niin mä ajattelin, että mun täytyy tehdä tälle asialle ikään kuin jotain. Ja mä jotenkin vaan päätin, mä olen tosi määrätietoinen, mä päätin, että nyt tää saa riittää, että mä en niin kuin, ikään kuin katso tätä enää, tätä touhua. Ja mä ystävystyin semmoisen uuden tytön kanssa, joka tuli meidän luokalle toiselta paikkakunnalta. Ja hän oli sellainen tosi raju, että erottui oikein joukosta, että hän poltti tupakkaa ja käytti alkoholia, vaikka hän oli niin kuin 7 just aloitti. Mä ajattelin, että mä rupean ton kanssa kaveraan, niin ehkä mut sit vähän hyväksyttäisiin eri tavalla. Ja me ruvettiin sitten pyöriä sen tytön kanssa ja juotiin jotkut ensimmäiset sitten omenaviinit. Että tämmöisestä ihan ns-viattomasta se lähti. Mä olin 12-vuotias silloin ja ensimmäisen kerran poltin ihan pilveä, että nämä vähän vanhemmat kaverit niin meni lippulaivan metsään ja he niin kuin sanoivat, että he menee sinne polttaa pilveä, että halutaanko mekin kokeilla. Siinä oli minä ja pari mun tyttökaveria ja en mä sitä mitenkään empinyt, että kyllä mä menin ihan
reippaasti perässä ja ajattelin sitten, että nyt mä ehkä vähän kuulun sit porukkaa, kun mä uskallan tehdä tällaisia asioita, että mitä kaikki muut ei välttämättä uskallakaan. Meitä nauratti hirveästi sit koko illan ja me mentiin johonkin tämmöisen nuorisotalolle, niin sitten me naureskeltiin siellä ja meillä oli vähän niin kuin oma juttu ja me oltiin ehkä vähän ylpeitäkin siitä, että kukaan muu ei nyt tajua tästä mitään. Että ruvettiin polttaa sitä pilveä myös koulussa, että kun muut kävi tupakalla, niin me käytiin sitten aina metsässä polttelemaan pilveä. Meillä oli sellaiset bongit mukana, eli tämmöinen vesipiippu, mistä me sitten polteltiin siellä metsässä, että me oltiin koulussakin aina pilvessä. Ja mä sain sitten potkut siitä koulusta. Et mut jätettiin luokalle ja sitten siirrettiin tuonne tarkkailuluokalle toiseen kouluun. Ja siellä mä sitten aloin tutustua lisää erilaisiin huumeiden käyttäjiin ja muihin ongelmanuoriin, että kaikki me oltiin sieltä samasta syystä, että meillä oli joku ongelma. Ja sitten kun me kaikki ongelmaiset nuoret oltiin siellä samassa koulussa ja eri luokilla siinä vierekkäin, niin sieltä löysit ehkä vielä enemmän tämmöisiä kavereita, joilla on erilaisia huumejuttuja ja rikoksia. Ja no siellä sitten mä siirryin toiseen porukkaan, jossa oli sitten paljon näitä huumeiden käyttäjiä ja tutustuin yhden ihmisen kanssa, joka sitten sanoi, että hän käyttää amfetamiinia ja kertoi mulle sit siitä, että se on paljon parempi juttu kuin pelkästään pilvenpolttelu ja joku pillereiden popsiminen, että se niinku piristää, että se on niinku paljon hauskempaa, että kannattaa sitä kokeilla. Niin kyllä mä sitten ajattelin, että no kyllähän mä haluan kokeilla, että jos kaikki muutkin, mä en hirveästi miettinyt. Ensin amfetamiinista tuli semmoista arkipäivää ikään kuin, että no aluksi oli vain viikonloppuisin, mutta sitten me alettiin käyttää sitä myös arkipäivisin. Ja sitten tuli kuvioihin myös LSD ja ekstaasipillerit, että niitäkin sitten käytettiin ja joskus niitä käytettiin niin kuin yhtä aikaakin. Et meillä oli oikeastaan vain yksi päämäärä, että me haluttiin niin kuin erilaisia fiiliksiä. Mua ei oikeastaan kiinnostanut mikään muu asia enää. Et se oli se meidän kaveriporukka oli ikään kuin perhe. Ja meidän kaikki asiat pyöri sen ympärillä, että miten niitä huumeita saadaan ja mitä huumeita me käytetään. Me ei oikeastaan puhuttu juuri mistään muusta. Että se oli niinku semmoinen meidän oma yhteisö. Ja me jotenkin ajattelin, että kukaan muu ei tiedä elämästä tai mistään mitään. Tämä huumeiden käyttö totta kai vaati paljon rahaa ja joku keino piti keksiä, että millä sitä rahaa hankitaan. Ja mä keksin sitten meidän tyttöjen porukalle tämmöisen hyvän keinon, että semmoisen petoksen kautta, että miten me ikään kuin huijataan ihmisiltä rahaa, niin saatiin hankittua noin keskimäärin 1000 markkaa tunnissa aina per nokka. Lisäksi me tehtiin tämmöisiä keikkoja, että jos joku halusi vaikka uudet farkut tai CD-levyn tai ihan mitä hyvänsä, niin meiltä sai tilata, niin me käytiin sitten hakemassa kaupasta se, että mitä ihmiset tarvii. Että ihan röyhkeästi käveltiin sisään ja otettiin mitä haluttiin. Ja poikien porukka sitten teki enemmän murtoja ja huumekauppaa, millä he sitten hankki niitä varoja. Mulla ei mikään tuntunut enää missään, että mulla ei oikeastaan ollut muutenkaan minkäänlaisia tunteita, että ehkä ainoastaan semmoiset ihan viha ja rakkaus. Mulla oli myös sitten tämmöisiä täysikäisiä ystäviä, jotka käytti heroiinia. Ja se oli vähän semmoinen alue, että mistä mä tiesin, että toi on ikään kuin semmoinen viimeinen etappi. Mä ihan suoraan kysyin, että me haluttaisiin kokeilla, että pystyisikö se hankkimaan meille. Ja annoin hänelle rahat käteen. Hän sanoi, että ok, että hän käy hankkimassa. Mutta hän tuli sitten seuraavana päivänä ja sanoi, että ei hän hanki, että hän ei halua, että sä joudut tähän samaan koukkuun, että hän ei hanki. Ja itse asiassa hän on sanonut sinne paikkaan, että mulle ei saa myydä ollenkaan. Eli hän niin kuin tahalleen esti ne kaupat. Mä suutuin siitä ja mä ajattelin, että mä hankin sitä keinolla millä hyvänsä. Ja mä menin sitten toiseen porukkaan Helsingissä tuonne Töölöseen, jotka oli huomattavasti vanhempia jo semmoisia pitkän ajan heroinisteja ja käytiin kysymässä, että voisiko he myydä meille. Niin he sanoivat, että ei kun he voi antaa ilmaiseksi, että he ei myy, mutta he voi antaa ilmaiseksi, että me saadaan kokeilla.
mitä 2 tuntia. Mä vaan tuijotin sitä, mulla oli tosi hyvä olla. Tätä ennen niin mä en ole koskaan tiennyt, mitä elämä on. Koukku tähän heroiniin tuli aika pian, se tuli yllättävän pian. Et pikkuhiljaa huomasi, että sitä pitää saadakin päivittäin. Että se ei olekaan enää minkäänlaista viihdekäyttöä tai silloin tällöin, vaan siihen tuli se pakottava tarve, että sitä on saatava. Ja jos ei sitä saanut, niin sitten alkoi olla vähän huono olo ja huomasi, että saattaa tulla vähän kipeäksi. Ja mä tiesin, mä olin kyllä kuullut, että siitä tulee vieroitusoireita, mutta mä en ehkä ajatellut, että niitä mulle tulisi. Mä muutuin ihan hetkessä, hyvin pienessä hetkessä erilaiseksi ihmiseksi. Et jopa mun ystävät sen huomasi ja mä jopa erkaannuin tästä meidän ystäväporukasta. Et mä aloin enemmän sitten olla tässä porukassa, missä oli näitä vanhempia huumeiden käyttäjiä. Ja mä saatoin joskus ottaa velaksi sitä tosi ison määrän ja ajatuksella, että mä vaikka myisin sitä. Mutta totuus oli se, että mä vedin sen kaiken itse. Ja mä saatoin istua vaikka noissa Helsingin ratikoissa, ajaa semmoista rundia koko päivän ja aamuyöhön asti niin kauan kuin ne kulki. Ja nukkua niissä ratikoissa ja olla vaan siis sekaisin. Yksi yö kävi niin, että mä jäin tuohon foorumin eteen nukkumaan. Mä tajusin, että kuka hyvänsä ihminen voi nähdä sen, että mä oon huumeiden käyttäjä. Mä nukun ulkona ja mun elämälle ei ole enää arvoa. Se iski aika pahasti, että mä ymmärsin, että musta on oikeasti tullut huumeiden käyttäjä. Siinä hetkessä mä päätin, että tän on muututtava. Mä en halua jatkaa enää näin, että mä en halua, että mun elämä päättyy tällä tavalla. Ja mä haluan mun elämään jonkun muutoksen. Mutta mun elämäntilanne oli sellainen sillä hetkellä, että mä en enää pystynyt kontrolloida itseäni eikä hallita itseäni. Mä näin tosi paljon harhoja ja se oli tosiaan alkanut vaikuttaa se huumeiden ja heroinin käyttö mun mielenterveyteen niin, että mä en enää oikein tiennyt mikä on totta ja mikä ei. Ja mä vaeltelin tuolla kaduilla ja saatoin jutella vieraille ihmisille, koska mä näin, että he on esimerkiksi jotain mun tuttuja. Mä käyttäydyin tosi semmoisella oudolla tavalla, että mä en enää ollut oma itteni. Ja mä en tiennyt, mistä ottaa kiinni, että mä voisin muuttua. Yksi päivä mun ystävä soitti mulle ja kertoi, että on tapahtunut jotain ihan kauheata. Että meidän ystäväni, niin hänet on tapettu. Että meidän toinen erittäin hyvä ystävä on tappanut tämän pojan ja huumevelkojen takia, 2000 markan takia. Ja hakannut hänet sähköpampulla kuoliaaksi ja jättänyt tonne Kivenlahden metsään kuolemaan. Meni jonkun aikaa, niin mä sain toisen puhelun, että tämä mun toinen erittäin hyvä ystävä, joka oli silloin estänyt nämä heroiinikaupat multa ja sanoi, että hän ei halua mulle sitä hankkia, että hän ei halua, että mä joudun siihen koukkuun, niin hän oli itse kuollut heroiiniyliannostukseen Lasipalatsin vessassa ja hänen elämä päättyi siihen parikymppisenä. Hän varmasti tiesi sen, että kun hän lähti, että se oli se viimeinen töötti, se oli se viimeinen piikki ja se elämä loppui siihen. Niin tästä mä aloin prosessoida ikään kuin sitä ajatusta, että mihin tämä ihminen meni, mites minä, mitä mulle tapahtuu, voisiko mä kuolla kans kohta, voinko mäkin kuolla yliannostukseen. Hieman tämän jälkeen mun vanha lapsuuden ystävä Hanna oli muhun yhteydessä ja hän soitti ja kysyi, että voitaisiko me tavata, että käydä kahvilla. Siinä kun me istuttiin kahvilla, niin Hanna sanoi, että hän on hyvin huolissaan musta, että näyttää siltä, että sulle ei enää mene kovin hyvin, että sulla on varmaan aika vaikeeta. Eli varmaan se mun elämä näkyy musta jo ulospäin. Ja hän oli risti kaulassa ja hän otti sen ristin näin ja näytti mulle ja kysyi, että onko se näitä asioita ollenkaan ajatellut. Ja mä mietin siinä, että no en mä kyllä hirveästi ole. Mutta sitten jostain heräsi se semmoinen lapsuuden, että mä oon aina kuitenkin uskonut, että Jumala on olemassa. Ja heräsi sellainen mielenkiinto, että voiskohan Jumalasta olla jotain apua mulle. Ja Hanna ehdotti, että mentäisikö yhdessä seurakuntaan. Mä mietin siinä hetkeä ja totesin, että voidaan me mennä.
Me mentiin sinne seurakuntaan ensimmäisen kerran, niin meistä aluksi tuntui vähän, tai ainakin minusta, että mä en kuulu joukkoon, että täällä on tämmöisiä uskovia nuoria, jotka on tämmöisiä freshin näköisiä, iloisia ja heillä on elämässä asiat hyvin. Ja mä olin sulkeutunut siellä takarivissä, istuin vähän kädet puskassa vihasen näköisenä ja ajattelin, että mä en kuulu tänne ollenkaan, että nyt mä oon väärässä paikassa. Siellä oli jotain ihmeellistä, että se veti puoleensa, että me huomattiin, että yhtäkkiä me käytiin siellä joka perjantai. Mä sanoinkin Hannalle, että tämä on vähän outoa, että tähän asti mä oon kaikki viikonloput istunut käyttämässä huumeita tai istunut erilaisissa bileissä, mutta nyt mä istun seurakunnalla. Yhtenä iltana siellä seurakunnalla tämä pastori Vellu, niin hän kertoi sillä tavalla normaalilla tavalla, että kuka voi tulla uskoon ja minkä takia. Mä olin kuullut sen tarinan monta kertaa, mutta se ei koskaan ikään kuin ollut vaikuttanut muuhun millään tavalla. Mutta nyt musta tuntuu, että se ei mennyt enää vaan mun päähän, vaan se meni sydämeen, että kun hän kertoo, että Jeesus on kuollut siellä ristillä ihan meidän jokaisen takia ja hänen haavojen kautta me ollaan kaikki parannetut. Että vaikka olisi minkälainen se sydämen haava tai elämäntilanne, niin kun me vaan huudetaan avuksi Herran nimeen, niin me voidaan pelastua, että meidän tulee vaan pyytää Jeesusta meidän elämään. Ja kun mä istuin siellä penkissä ja kuuntelin, mä imin joka sana ja se vaikutti mun sydämeen. Mä aloin murtua siellä ja mua alkoi itkettää ja mä en ollut itkenyt vuosiin. Mä häpesin sitä, mä ajattelin, että mä oon niin kova tyttö, että mä en täällä itke. Mä kävin vessassa välillä, mä itkin siellä, mä romahdin aina, mä jotenkin kokosin itteni ja menin takaisin sen tilaisuuteen. Ja mä koin, että jotain musta tapahtuu ja mä en oikein tiennyt mitä se on. Mä odotin vaan, että se tilaisuus päättyy ja mä menin hirveätä vauhtia kotiin. Ja kun mä pääsin sinne kotiin, mä laitoin oven kiinni, niin mä aloin vaan itkeä, mä huusin. Ihan konkreettisesti huusin, että okei Jeesus, että jos sä oot siellä, niin tuu mun elämään ja auta mua. Ja siinä hetkessä niin Pyhä Henki laskeutui mun ylle ja mä itkin koko yön. Ja mä rukoilin sillä tavalla nyt kun osasin, mutta olin semmoisessa Jumalan läsnäolossa. Ja Jumala varmasti teki jotain mun sydämessä ja vapautti mua yliluonnollisella tavalla, että seuraavan aamuna kun mä heräsin, mä tiesin, että nyt on tapahtunut jotain, että mä en ole enää sama Susanna kuin ennen. Mutta mä muistan sen aina, että kun mä katsoin peiliin seuraavan aamuna, niin mä sanoin itselleni, että sä oot tullut uskoon, että sä oot nyt Jumalan lapsi. Että mä tiesin sen. Sitä ei mulle kukaan ollut kertonut, mutta mä vaan tiesin mun sydämessä, että nyt mä oon uskovainen, vaikka mä en yhtään siltä näytä. Siitä hetkestä lähtien niin mun ei koskaan tarvinnut enää käyttää huumeita. Että mä oon nyt ollut 15 vuotta täysin kuivilla, että mä en ole käyttänyt mitään. Kaikki se, miten mä oon yrittänyt täyttää sitä mun tyhjyyttä, niin se on nyt ohi. Että mä oon hyväksytty ja rakastettu just tämmöisenä ja se, että se vapaus mulla on se jo. Että mä vaan nyt elän siinä. Enää on vain jäljellä tuo maassa makaava nainen. Enää on vain jäljellä tuo vierellä seisova mies.